Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Täällä tehdään paahdettua paprikakeittoa ja sen kanssa vähän sienihöystöä. Ja nyt tämä paprikan käsittely on semmoinen, mitä kannattaa muistaa sitten oikeastaan vähän kaikenlaisen ruoanlaittoon. Tämä sama tapa käsitellä paprikaa toimii sitten tosi hyvin noissa salaateissa, erilaisissa pastaruuissa ja muuta. Ja idea on se, että me leikataan paprikasta tämmöisiä aika niin laakeita paloja tai sivuja oikeastaan. Vähän voi ottaa noita siemeni pois, eikä se nyt niin hirveän tarkkaa myös tämä päätypala. Ja tämän jälkeen, kun on kaikki leikattu, laitan päälle vähän oliiviöljyä, provence-miksiä, tänne pellille sipulia ja valkosipulia ja paahdetaan kovassa lämmössä ihan mustaksi nämä kuoret. Ja nyt tosiaan niin kuumaksi kuin uunin saatte, semmoinen 15-20 minuuttia, että nämä tulee ihan tummaksi nämä paprikan pinnat. Paprikat lähti paahtumaan siellä. Nyt tehdään sitten sienihöystö, eli sitäkäsientä, punasipulia, öljyä, timjamia, vähän suolaa ja pippuria. Ja aloitetaan jälleen tästä sipulista. Laitetaan se sinne kuumaan pannuun, että se lähtee vähän höyrystymään. Sen jälkeen lisätään öljy, sitten sienet. Ja nyt kun meillä on kasvatettu sieni, niin siitä ei paljonkaan tule sitten nestettä pois, että tuli hyvin nopeasti valmiiksi. Eli höystö on nyt pikkuhiljaa tuolla muhimassa. Se sai mielellä lämmöllä rauhassa hautua. Nyt on paprikat paahdettu, mä jäädytin ne tässä samalla vähän. Ja sitten otetaan taas pinnalta tämä kuori pois. Tämä nyt ei ole ihan välttämätön, jos te teette olla tämmöisellä oikein blenderillä, missä leikkaavat terät. Mutta kyllä tässä helposti tulee vähän liiankin voimakkaita makuja. Kyllä ne kuoret kannattaa ottaa veke ja laittaa sitten varsinaisesti kuoritut paprikan palat tuonne kattilan pohjalle. Niin silloin me saadaan siitä sitten entistä parempaa makua. Sitten mukaan paahdetut sipulit. Jos pinnalla on oikein musta kuori, sen kannattaa jättää pois. Ja tämän jälkeen sitten nämä valkosipulit otetaan irti täältä kuoresta, laitan ne tonne mukaan. Ja sitten tämän jälkeen mä lisään sinne paseratun tomaatin, sitten laktoositonta ruokakermaa ja vähän vettä ja lähden kiehauttamaan sen voimakkaasti, jonka jälkeen sitten soseutetaan. Nyt laitetaan sitten meidän sienihöystöä. Oikein hyvän näköinen pitkä hautu tuossa, tuommoinen sieni ja sipuli. Sipulin makeus on tullut kivasti esille ja tuo sieni on saanut hyvän paistovärin. Laitetaan se sinne pohjalle ja sen jälkeen sitten vaan keittoa viereen. Ja siitähän tulee upeampistään koristeeksi vähän vielä tuossa tuoretta timjamia. Ja nyt kun tämä on tämmöinen alkuruokamainen tämä keitto, niin tämä on hyvin aromaattinen. Tämä sopii siihen tartukseen oikein hyvin, että tämä on kiva pääruoka, käykää hakemassa meidän ohjelman kotisivulta hyvä resepti. Huomenna tiistaina jälleen nähdään. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.